Ei julmia leikkauksia mielenilmaus järjestettiin Eduskuntatalon edustalla torstaina. Mielenilmauksella kritisoitiin hallituksen sosiaaliturvaan suunnittelemia leikkauksia. Hallituksen sosiaaliturvaan kaavailemat uudistukset lisää tuloeroja ja heikentää erityisesti 3 alimpaan tulodesiiliin kuuluvien toimeentuloa. Tässä on kyse nimenomaan siitä, että halutaan huolehtia siitä, että kaikilla on mahdollisuus ihmisarvoiseen elämään ja toimeentuloon ja että olisi aidosti työhön kannustava meininki ja toisaalta myös muistuttamassa siitä, että kaikki ei saa töitä, vaikka hakisivat kuinka paljon. Työttömien AY-jäsenten tukiyhdistys ry:n Peppi Tervohiltula myöntää leikkausten tarpeellisuuden, mutta muistuttaa leikkausten iskevän kohtuuttoman kovaa työttömiin. Meillä on paljon tarkasteltavaa, mutta että jos tämän tyyppisiä leikkauksia tehdään, niin silloin pitäisi kuitenkin huolehtia, että ne alimmat ainakin 5 tulodesiiliä olisi näitä niin kuin suojassa. Että huolehdittaisiin, että ne ei osu samoihin henkilöihin, kuten esimerkiksi nyt on käymässä niin, että asumistuki ja esimerkiksi yksinhuoltajakorotukset osuu samoihin henkilöihin. Ja osatyökykyisten esimerkiksi osalta pitäisi suojata niin, että tämmöinen ansiosidonnaisen suojaosa säilytettäisiin. No niin, onko ihmiset valmiita ilmaisemaan mieltä?